No joo, lähetäänpä katsomaan. Katsiin ja saman tien. One step closer, and this goes into the water. The cave will fill with your deepest, darkest nightmares, and you will never reach your precious venom roots. Don't do it, Crane. Joo. Siinähän ratkes tota Scarecrown ongelma saman tien. Sitä mä rupesin miettimään, että niinkun ei taas tosiaan en muista tarkalleen mitä tapahtuu, mutta se muuten päätteli kyllä, että ei varmaan ehkä voi kumminkaan Scarecrow ehkä kuolla, koska kumminkin trilogiassa vielä nähdään. Joo. Niin sinne meidän pitäisi mennä toiseen suuntaan, niin mä katsoin, että me varmaan päästään tällä tänne. Kyllä. I thought I made them easy to find. I guess not. Challenge unlocked. Onko täällä vielä jotain muuta? Ainakaan näytä olevan. Mut joo, Krokki näyttää voivan paksusti. Ja tietysti meidän kannalta ehkä hyvä asia, mutta tota, sille ei maahan mitään. Sitten mä oon miettinyt, mikä takia tossa on sitten. Onks tossa jotain? Enkä mä katso, että tää olisi ollut joku juttu, mutta... Ei se taida olla, ei. Joo. Joo. Mutta tota mä vaan mietin, kun siis toihan oli käytössä siis sama mikä tota Batman Beginsissä. Eli tosiaan Scarecrown juoni, että laittaa tota fiertoksinia. No, niin, mä en tiedä, taitaa kyllä ihan niinku viemärivesi, ettei tää nyt oo edes niinku mikään juomavesi, mutta... Mut siinä Beginsissähän oli sitten vähän niinku se sivujuonne sitten, että se tosiaan piti saada jotenkin tavallaan niinku hengitettävään muotoon, ei nestemäiseen muotoon. Se oli osa sen juonta, mutta tässä nyt ei ollut kyllä mitään sellaista, että en tiedä sitten. Jaha. Mä tykkään tässä nyt. Että onks niinku Killer Croc ite jättänyt nää tänne tähän tälleen, vai onks niinku vartijat laittaa kaiken tälleen? En tiedä. Tonnekin me päästäis, mutta joo. Mä en mene sinne, koska tänne meidän pitää mennä. Okei. Vähän jänskättää. Miten meidän käy Killer Crocin luolassa? I'm heading into Croc's lair to collect the plant spores Ivy spoke about. He's in some kind of old sewer network. Send me the schematics. It's like a maze down here. There's nothing on record. Bruce, are you sure about this? Sounds like a suicide mission. I've got no choice. I've tuned the scanner to detect the spores required to make the antivenom. It'll lead me straight to them. What about Croc? Croc's just an animal. And animals just need traps and the right bait. I'll be fine. I'll contact you when I'm done. Mä en ois ihan näin konfidentti kyllä. These floating platforms will support me, but will also send sound waves through the water, giving away my position to Croc. I'll need to move as slowly as possible. Joo. Tää on kyllä semmonen ehdottomasti, mikä on jäänyt kyllä tästä pelistä kyllä itselle mieleen nää platformit. Platformit ja Crocin. Crocin liikuskelu täällä vedessä.
Mä en tiedä kuinka hiljaa ja hitaasti tässä nyt oikeesti pitäis... Pitäis mennä tossahan... Tossahan toi vissiin näkyy toi, kuinka paljon ääntä me pidetään. Mut siis tää on kyllä... Tää on siis superkuumottava. Edelleenkin, after all these years. Tää kyllä vaan kuumottelee. Kuumottelee birusti. Ja just tavallaan se, kun se kuulostaa koko ajan siltä, että se on tyyliin ihan sun vieressä. Okei, siihen saatiin save kohta se... Toi tarkoittaa hyvää sekä huonoa, mutta nyt on semmonen suora kyllä, että musta tuntuu, että meidän tarvii juosta. Mä siis ta... Okei. Mä en yhtään muista, mitä tässä piti tehdä. Okei, sä tuut. Okei, niin, tän takia pitää mennä. Okei, mennä. Me kuoltiin. Okei, eli siis mun kävi mielessä, että pitääkö sen ottaa batarangi, mutta jotenkin mulla oli itään sellainen muistikuva, että tossa piti jotenkin niinku juosta sitä poispäin. Okei, onko se muka sit vaan muka batarangi viskominen? Kyllä se näköjään on vaan. Okei. Jaa! Okei, sit mennään. Mihin mennään? Mennään tänne. Ja musta tuntuu, että joo, just mä en sano, että se enää ei varmaan pitäisi juosta. Okei. Pitää oppia nyt nää mekaniikat, mikä tässä kenessä on. Only run if called... Joo. Mutta mä mietin, että mistä mä tavallaan tiedän sen, että... Se tavallaan lopetti sen jahtaamisen tossa skenessä. Sitä mä en tiedä. No. Joo. Okei, nyt se vissiin niinku lähti pois. Joo. Tää ehkä vähän silleen niinku... Tietyllä tavalla ehkä hitusen epäselvä. Tai sit se on vaan minä. No niin, muuten ihan väärään suuntaan. Oop! Heitä! Tuu! Mut tää on kyllä... Siis mä tykkään tästä. Tää on... Syystäkin jäänyt hyvin mieleen. Syystäkin jään hyvin miel... No. Eikö se ole tossa? Missä se? Siinä se on. Ota nyt saatana se. Miten mä saan se? Okei. Okay. Ota sporetta alteen niin sootana luikauksella. Huhhuh. These spores don't contain enough of the antivenom mold. Saatana viet. Tää on kyllä. Mä veikkaan, että me oikealle meidän varmaan pitää mennä, mutta ei siitä. Älä juokse enää. Okei, siinä on kans. Vähän epäilyttä.
Mä toivon, että se aina seivaa ainakin siinä kohtaa, kun me saadaan näitä sporeja kerätty. 228 metriä. Rippistä sanon minä. Nyt me mennään varmaan tänne. Jap, ja sitten takaisin veteen. Heippa. Okei. Ja sinne. Huhhuh. Suoraan jatketaan vieläkin. Toivottavasti se ei yllätä mistään kyljestä. Okei, nyt mennään. Terve! Ja takas veteen. Joo. Ei se on vissi aina vaan muutama tommonen laatta tietyllä tavalla, minkä verran pitää juosta. 382 metriä. Tosta me vissiin enää päästä, että lähdetään täältä kiertä. Sinnekään me ei enää päästä. Okei, eli meidän pitää mennä vissiin takaisin sitten. Mä en tiedä, onko itse asiassa täällä. Pitääkö muuta tää mennä sitten tällä yli? Huissa! Jaa! No enpä tiennyt tommostakaan. Kiva. Kiva paskahalvaus siihen. Oh no. Okei, tästä me ei kyllä päästä. Pystyykö tän itseasiassa muuten tuhoamaan? Now is not the time. Okay. Ei, nyt mulla on väärä. Okei, sitä vissiin se ei halunnut käyttää sitä ollenkaan. They will enjoy feasting on your bones. Ei ollut pätärängit valmiina, niin krokki pääsi yllättämään. Okei, nyt tähän mistä ottaa savein. Joo, eli se ottaa vissiin ainakin siitä. Okei, nyt me... Aha. Me ainakin tiedetään, että... Jep, sä sieltä yrität luikauttaa pättistä kiinni. Okei, sit mennään. Joo, se ei kovin montaa oo. Kovin montaa juoksuaskelta ei kyllä tarvitse ottaa. Mistä? Siellä! Vähän kuumatti, et kun ei meinaa nähdä mistään. Ei meinaa nähdä missään. Ei nyt muuten olla kusessa. Ei oltu kusessa. Ja mihin meidän pitää mennä? Kun me mennään tänne päin sitten. Joo. Eli sinne päin mennään myös. Ja sit mennään. Joo, tappa se pätärängi takaisin. Me mennään varmaan tänne päin. Jep. Älä nyt. Tää nyt rupee sentteile yhtään siellä. Mitään senttiä ei ole!
Nyt mennään väärä... Ei mennä itseasiassa muuten väärään suuntaan. Mennään oikeaan suuntaan. Let's go. Tekeekö vielä kurveballi? Nyt mä juoksen. Ota sieltä, ota. Okei, se oli itseasiassa turha riski tähän loppuun vielä. No, vähän jännitystä. Okei, onko siinä meidät tarpeen? Ei oo. Ja veteen. Mä tykkään kyllä näistä fysiikoista myös tässä. Fysiikat myös toimii. Mä mennään itseasiassa muuten väärään suuntaan. Okei, tää taitaa meidän suora. Missä? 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 Siellä. Siis toi on paljon kuumottavampi, kun se on noin kaukana. Kai se muuten osu siihen. Oli vaan silleen niinku itse varmana. Hei, nyt mä juoksin. Kutkusin. Halo? Miten mä en kussu? Eikö tää menee väärään suuntaan, usko jo? Okei, nyt on itseasiassa, nyt on aika ikävä. Vähän vaan. Just bruise the shoulder. Ei tunnu missään. Oi oi. I've got enough spores. I need to get back to the Batcave and formulate the antidote. Let's go. Oh, I get it. You've activated a sonar beacon down there. Clever. Oracle, I'm getting out of here. What about Croc? He won't be a problem. No niin, tämähän meni helposti ja Crockikin on varmaan mennyt jo unille. Tai sitten ei. Niin mä oon muuten menos. Mä oon menos muuten ton. Okei, musta tuntuu, että päättiin, että sit juosta. We gonna run. Run like a wind. Ja siitä yli. Ja juoksee, ja jalat nousee, kädet liikkuu, menee. Ja loppuun asti juoksee, ja loppuun. Oh no. My cave will be oh no. Tomb. Go. Crocodile Tears. Kyllä. Sitten vaan Batcaveen. Laittaa antititanit tulille. Ja leveliäkin saadaan. Let's go. Otetaan se saman tien. Ja kyllä mä otan nyt tän kyllä. Joo, eli se ilmeisesti... Ite deto, vai siis onkohan se automaattisesti räjähtää vai miten se menee? En tiedä, todetaan tää ehdottomasti. Ehdottomasti mukaan. Joo, se me, siis mun mielestä toi on vaan tosi onnistuneesti tehty skenaario. Siis mulla kyllä taas niinku sellainen vähän kylmät väreet ja vähän uneasy olo jäi kyllä tosta. Että toi on sopivan mittainen, toi ei ole liian pitkä. Mut mun mielestä tossa on, toi on mun mielestä hyvin tehty. Sekä pelillisesti että tavallaan jotenkin tunnelmallisesti. Tosi toimiva. Tosi toimiva skene kyllä. Et toki tavallaan tossakin niin kun jälleen kerran noi checkpointit on aika armollisia. Että tota... Siinä mielessä tossa just jos sä nyt satut kuolemaan, tai siis krokki saa sut, niin... Eipä se nyt mikään maailman loppu on. Et se tietyllä tavalla on vähän semmonen niin kun ehkä... Monesti peleissä
vähän sellaista niin kuin kauhua vesittävä, että jos on niin kuin armolliset checkpointit ja tavallaan niin kuin, jos sä kuolet muutaman kerran, niin siitä vähän ehkä häviää se tietynlainen ehkä jännitys. Mitä toi tekee toi ovi? Sieltä välkkyy. Mä katsoin, että se näytti ihan siltä, että se jotenkin niin kuin menee ulos ja sisään, ihan kuin se niin kuin bukaistoi ovi. Mut joo, kyllä tavallaan tähän peliin erittäin sopiva ja hyvin toteutettu kyllä toi krokki. Koska nämä pelit nyt ei ole missään nimessä sellaisia, että Dark Soulsia, että sun pitäisi niin kuin hirveästi sitten tehdä asioita uusiksi. Mihin toi itse asiassa muuten menee? Mä en nyt ihan hahmota, mutta mä en mene sinne. Okei, eli siis se tarjoaa tän corner cover-systeemin. Silloin kun se, joo. Ja nyt ilmeisesti... Joo, nyt me pystytään käyttämään. Pystytäänkö me itse asiassa nyt ottaa niinku Twin Multipataran? Kyllä, joo. Sulla on ase, joten sut me haluttaa. Okei, katsotaan miten tää menee. He's here! Ai saatan. Se on puukkojäpä. Puukkojäpä samantien. Älkääpä nyt rupeetko ottaa mitään. Okei, siinä meni. En kerkeä sitä, en kerkeä millään. Puukkojäpänkin olisi tietysti voinut ottaa pois pelistä, mutta... Otetaan se nyt! Ja mä annoin niille vielä mahdollisuuden, mutta he ei halunnut käyttää sitä. Noniin, tuppa sitten. Okay. I take it you felt that. The plants are going crazy. I'm getting seismic spikes in all locations. It's not good. It's okay. I've got the mold samples. I'm heading to the Batcave to mix up the antidote. Good. I tell you to hurry, but I'm sure you know what you're doing. Contact me in the cave if you need anything. Joo, mä tätä kattelin, että pystyykö tälle siis tekee jotain. Okei, ei pysty tekemään tolle, joo. Selvä juttu. Mut nythän me saadaan sut, koska mehän ollaan oltu tässä aikaisemmin. Mutta meillä ei ollut tätä line launcheria silloin. Joo, ja tää me ollaan skannattu. Skannataan varmuuden vuoksi. Cover your bases. Bases. Sitten mennään. Scan and open. Scan and open. Miksei se voi olla open sesame tunnussanon? Wasted potential. Joo. Sitten vähän nöräilee meidän Bat-computerille. How close are you to making the cure? Close. It's been more difficult than I expected. The process is slow, difficult, and doesn't produce much antidote. And the good news? The chemical will definitely stop Ivy. It may also reverse the Titan transformation. I need to run some more tests to be sure. I've set the computer to create more, but I need to get out of here and find Ivy. Thank God. Her plants have reached the Gotham River. Tietäkö te ei? No niin. Eikä oo, ei oo Jimsin takuukaan enää voimassa. Right?
I'm fine. Ripst. Nerd corner. Tuhottu. Mitäs me nyt saadaan? Mitä aivan, mikä tää on? Ultra Batclaw! Fires up three hooks at one time. Additional leverage allows structural weaknesses to be pulled down remotely. Aivan, joo. Ja muutamia sellaisia paikkojahan on ollut kyllä, mitä mä oon miettinyt, miten sinne pääsee, kun ne on selkeästi ollut sellaisia, että siinä on seinä, mutta siihen ei pääse tota geeliä laittaa. Kyllä, kyllä. Mut joo, edelleenkin semmonen, mitä nyt on niinku aikaisemmissa tietysti pelailuissa maininnut aina ja tässäkin tämän pelannut aikana, mutta on selkeästi tullut enempää. Et siis tosi pieni yksityiskohta, mutta mun mielestä tosi siisti. Et siis pelin edetessä, se taitaa mun mielestä olla kaikissa tota Battis, Rocksteadin Battis-peleissä ainakin, että pelin edetessä, en tiedä onko Arkham Knightissa itseasiassa. En itseasiassa ole ihan muista, ihan varma, mutta oli miten oli. Mut kumminkin tää, että sä oikeesti niinku pättis ottaa hittiä. Viittaa tuli mun mielestä alkupuolella, rintaa tuli vähän ja nyt on tullut naamaa vähän vekkiä, vasemmassa habassakin on vähän naarmua. Että reissussa rähjääntyy, niin sanotusti. Reissussa rähjääntyy, näin se on. Niin, se on kyllä tosi kiva pieni yksityiskohta. Toimii. Mikä takia me muuten itseasiassa tähän hypätti? No sieltä on päästä, okei. Mä ajattelin, tästä ei ollut niinku mitään käytännön hyöty. Batty saa vaan esitellä omaa uutta leluaan itselleen. Koska kukaan muuhan ei ole täällä paikassa. Mä en täysin sitä ääneen sanoa viimeksi, mutta kun me tultiin tosiaan tänne Batcavein ensimmäisen kerran, niin mä muistelin, että tässä oli joku tämmönen... No, en mä tiedä, että varsin tasoloikkaskene on, mutta vähän tämmönen liitely, väistely, hyppely, skene. Ja niinhän se tosiaan oli, mutta tää on sen verran hyvän oloinen kohta, että me lopetetaan kuulkaa tällä kertaa tähän. Kiitoksia kaikille paljon seurasta. Minä olen Tikru Kakkonen ja tässä oli pitkästä aikaa Batman Arkham Asylumia ja ihan hyvin jaksoin kyllä vetää ja tuntuu, että äänikin toimii ihan riittävän hyvin ja ryhimisiä köhimisiäkään ei tainnut tulla muutamaa kertaa enempää. Niin joo, meni ihan kivasti ja päästiin siis tosi kivasti kyllä eteenpäin. Eteenpäin saatiin Killer Crocitkin kumoon. Ja kai se varmaan sitten se Scarecrowkin siinä samalla sitten meni molskista, sanoi IML tietää tyylisesti. Ja joo, ensi kerralla tosiaan lähdetään liitelemään ja katsotaan miten selvitään siitä ja lähdetään sitten Poison Ivya meidän Titan Formula Antitoden kanssa sitten vetelemään, mutta me ollaan mun muistaakseni kyllä ihan niinku hyvässä vauhissa, että selkeästi niinku loppupuolella peliä. Nyt varmastikaan nyt vielä ihan päästä läpi, mutta hyvässä vauhissa ja kokeillaan. Kyllä mä veikkaan, että varmaan, no katsotaan mikä päivä tää nyt tulee pihalle, mutta en sano ensi kuun, vaan sanon, että varmaan huhtikuun aikana voitaisiin ehkä saada tää mahdollisesti purkki, jos nyt ei tosiaan mitään kipeeksi tuloja tai muita sellaisia tuu, että saadaan tätä hyvää tahtia vedettyä, niin me veikkaan, että meillä olisi ihan hyvät saamat huhtikuun aikana sitten saada purkki ja sitten ehkä
toukokuun puolella voitais sitten vetää niitä striimejä sitten. Tosiaan niitä varmaan nyt muutama ehkä tulee, jos sitä 100 prossaamista lähdetään tavoittelemaan, niin sitten päästään YouTubeen puolellekin striimaamista testaamaan. Mut joo, ei muuta. Minä kiitän kaikille, tai kiitän teitä kaikkia taas jälleen kerran, että olitte täällä katselemassa Miikäläisen meininkejä. Ja joo, kokeillaan tässä tosiaan nyt jatkaa sitten, tai palata normaaliin julkaisutahtiin. Ja lähdetään sitten tätä taas tykittelemään varmasti ensi viikolla. Ei muuta, minä kiitän tosiaan vielä kerran näköjään teitä kaikkia, ja me näkyään tosiaan sitten seuraavien videoiden parissa. Ei sitä muuta, se on meidän kanssa poistaa. Morjens!